Me täällä. Nyt tänään meillä on peura meidän perällä. Me pitää mennä kiven päälle. Nähdään siellä ylhäällä. Niin me nähtiin oikein karhun pesäkin. Tää on liian paha video. Tuossa on mun kaveri Jani. Ja tuossa on mun kaveri Selma. Meidän pitää mennä Meidän pitää mennä sinne lähellä karhun paikkaa katsomaan. Mennään katsomaan. Ja nyt te näytän. Hauska nähdä. Me voidaan mennä karhun paikkaa näyttämään, että se on siellä. Oh niin. Mutta se varmaan lähtenyt karkuun. Mä en tiedä, onko Manu turvassa. Siellä voi olla karhu. Ja peura. Siellä on peura karhun kanssa. Ne teki joku. Sitten ne alkoi juoksee meidän perään. Tiedätkö sen? Man in the forest. Niin, niin tää on oikeeta vielä. Tää on oikeeta. Se on tuolla jossakin, kun tässä polkussa se alkaa eteenpäin. Äkkiä tänne. Mä kuulin jotain ääntä. Joku puu meni irti tuolla. Joku puu meni irti. Tule. Kato. Tuolla se on. Juoksekaa. Pitää mennä. Minun video on vielä jäljellä, kun minun kaverin video meni tää pois. Noniin, mutta Oletko me safe näin? mikä tää on helkatin pieni tämmönen maja. Kato nyt. Ei pidä kameraa ja näyttää. Menee tonne taaksepäin ja näyttää kohtaa minusta. Katsokaa miten pieni tämä on. Mä en edes mahu tähän. Kattokaa. No niin. Tää on meidän piilopaikka. Anna taas tänne kameraan. Oh. Mikä? Peura on tuolla. Äkkiä, sisämaja. Äkkiä meidän. Sisämaja. Täällä on aika pimeä, että mä laitan valoa tähän. Kaikki ostiin. Joo. Täällä on pelottava paja. Me piilossa nyt. Ja nyt. Odota. Ovi kiinni. Laita se kovin Selma. Ai, se on ulkona. Se peura. Mitä vittu? Se on ulkona. Peura on ulkona. Ei mennä. Se alkoi peura on ulkona. Mikä? Älä pysy seinään. Mitä vittu? Älä pelätä. Tää on oikeeta. Meidän pitää mennä ulos. Meidän pitää mennä toiseen majaan. Minkä? Miten se, missä se oli? Oliko se jumissa? Ja mä luin, että me jäimme sinne jumiin just. Jos me jäisimme sinne jumiin, niin me olisimme oikein kusessa. Peura on tuolla. Juokse mitä päin. Äkkiä toinen paja! Jani, tule! Tule! Minun pitää lopettaa. Nähdään toisella jaksolla. Heippa! Sitten.